Oi aurinko, nouse! Oi aamunkoi, murra pimeys! Aloita uusi päivä ja valmistaudu uuteen aamuun raikuvalla äänellä. Salaperäisestä maasta idässä, maan äärillä, missä aamu alkaa toivon valossa, Jumalan seurakunta, pyhä kaupunki, valaisee koko maailman. Jumalan seurakunnan päätoimisto sijaitsee Bundangin keskustassa Koreassa. Se seisoo korkeana kuin valona, joka valaisee maailman. Tänäänkin evankeliumin syke lyö taukoamatta Jumalan seurakunnan sydämessä. Jumalan seurakunta on kaikkialla Koreassa. Korean yli 400 temppelin kaunis ja säntillinen ulkomuoto kiinnittää ihmisten huomion. Jumalan seurakunnan jäsenet ovat hyvänä esimerkkinä yhteisöissään tekemällä hyviä tekoja ja ymmärtämällä lähimmäistensä ilot ja surut. Jumalan seurakunnan musiikkiosasto tuottaa uusia lauluja taivaallisilla ja kauniilla melodioilla, jotka kaikuvat universaalina kielenä. Ja Messias-orkesteri välittää ne maailmalle vilpittömillä esityksillään. Uusien laulujen kautta syntyneet koskettavat ykseyden hetket tallennetaan videoille ja jaetaan kaikille Jumalan seurakunnille maailmanlaajuisesti. Jumalan seurakunnan video-osasto on perustanut järjestelmän, jossa käytetään suoraa lähetystä ja kuvauslaitteita. He hallitsevat videotuotantoprosessin kaikkia osa-alueita, minkä ansiosta he voivat tuottaa itsenäisesti monenlaisia videoita. Julkaisuosasto kääntää ja julkaisee kaikki julkaisut eri kielillä ympäri maailmaa ja levittää Elohim Jumalan rakkautta maailman jokaiseen kolkkaan. Eurooppalaistyyliset majoitustilat rakennettiin ulkomailta tuleville jäsenille. Ne tarjoavat kodikkaan oleskelupaikan kuin äidin lämmin syli ulkomaisille jäsenille, jotka vierailevat Koreassa opiskellakseen raamattua eri maista. Teologisessa seminaarissa, joka on suunniteltu ilmentämään Isän majesteetillista kuvaa, koulutusta tarjotaan koko pastoraaliselle henkilökunnalle. Jumalan seurakunnan pastoraalinen henkilökunta pohtii johdonmukaisesti toimintaansa ja tutkii ahkerasti raamattua pyrkien pääsemään nykytilannetta pidemmälle. 4 vuoden koulutuksen jälkeen he lähtevät joka vuosi ulkomaille julistamaan evankeliumia. Tämä on kansainvälinen järjestö, joka kouluttaa siviilidiplomaatteja. Sonuisan koulutusinstituutti, jonka innoittajana on Isän suuremmoinen henki, omaksuu koko sydämestään evankeliumin opetukset.
Dongpak-koulutusinstituutista, joka sijaitsee lähellä päätoimistoa, on tulossa uusi evankeliumin keskus, joka huolehtii ulkomailta tulevien ja pääkaupunkiseudulla olevien jäsenten kouluttamisesta. Elohim-koulutusinstituutti on kauniilla ja vuoristoisella Yeongdongin alueella, ja se näyttää Kotkalta, joka on levittänyt siipensä poikastensa suojaksi. Tämä instituutti opettaa raamattua ja esittelee Koreaa ulkomaisille jäsenille yhteistyössä Okcheonin Goenkom-koulutusinstituutin kanssa. Okcheon Goenkom-koulutusinstituutti sijaitsee Okcheonissa, joka tunnetaan taiteen kotikaupunkina. Tämä instituutti tunnetaan erinomaisista tiloistaan Koreassa ja se pystyy isännöimään yli 15 000 hengen suurtapahtumia. Siitä on tulossa maamerkki Koreassa ja maailmassa ulkomaisten jäsenten vierailujen kautta, ja se laajentaa mainettaan maailmalle yhdessä Jumalan seurakunnan kanssa. Kristinusko on vähenemässä tietyissä länsimaissa, kuten Yhdysvalloissa. Jumalan seurakunta on kuitenkin täynnä ihmisiä, jotka ovat kiinnostuneita Raamatun opiskelusta. Los Angelesin seurakunnan alkuajoista lähtien evankeliumi levisi koko Yhdysvaltoihin vain muutamassa vuodessa. Tämä on osoitus amerikkalaisen yhteiskunnan yhtenäisyydestä Jumalan seurakunnassa. Pohjois-Amerikan evankeliumin palo levisi nopeasti halki Etelä-Amerikan. Evankeliumin into ja merkittävä vaikutus leviää nopeasti Aasiaan, Afrikkaan, Eurooppaan ja Oseaniaan.
Ulkomaiset jäsenet osoittavat ilonsa hymyilemällä kirkkaasti, mikä tulee uuden liiton totuuden ymmärtämisestä. He lentävät Koreaan vieraillakseen pyhällä maalla, missä henkinen äiti on, opiskellakseen raamattua ja oppiakseen uuden liiton evankeliumin. Vuodesta 2001 lähtien Koreassa vierailevien ulkomaisten jäsenten määrä on kasvanut tasaisesti ja merkittävästi. Kaikki ulkomaiset jäsenet sanovat, että heidän suurin toiveensa on vierailla Koreassa. Korea on heidän hartaasti kaipaamansa maa, jota kutsutaan äidin maaksi. He haluavat kokea äidin maan ja ymmärtää ja seurata totuutta sydämillään. Jumalan seurakunta loistaa totuuden valoa ja valaisee maailman tulevaisuutta. The reality of this Jerusalem is our Heavenly Mother. Actually, this is the place where our Heavenly Mother dwells, the land of prophecy. So I came here to receive the water of life that you can only receive here in Korea from God the Mother. Ici, plus précisément pour davantage mieux comprendre, afin que je puisse répandre la parole de Dieu en France, dans mon pays, et en Europe où il y a une sécheresse spirituelle. I had always thought that there was a contradiction between science and the Bible. But when I came to Church of God, I was shown that the whole Bible is filled with prophecies. And these prophecies have come true 100%. I've seen things in the Bible that could never be written by men. This can only come from God. The Bible is fact. The Bible is absolutely true. You know, even since I was a child, I was with God the Mother. And only the church teaches the profound truth of our Heavenly Mother. Наша мать, Высший Иерусалим, это истинная мать, согласно всех пророчеств Библии. Я уверовала в это. I don't think there's words to describe the grace of Mother, but it's only really coming to Korea and meeting Heavenly Mother that I truly understand that the love that is there, that she gives out to everybody. Antes de estar en el Evangelio, ciertamente yo antes tenía otro carácter. Ahora, ya siendo hijo de Dios, ya que nos refinamos en Sion, definitivamente hay cambio drástico en nuestra persona, en nuestra personalidad, en nuestro carácter. Eso es bastante notorio en las personas porque se sorprenden cómo puede haber tanto cambio en una persona. I think we're all part of a complete family. We have a father and a mother, and that makes the Church of God special. The Church of God is alive. Jumalan seurakunta on täällä tänään, koska äiti on aina opettanut jäseniä rakkaudella. Äidin opit kannustavat jäseniä rakastamaan lähimmäisiään kuin itseään ja katsomaan maailmaa lämpimin sydämin.
Äidin rakkauden ohjaamana Jumalan seurakunnan jäsenet kunnioittavat vanhuksia ja rakastavat lähimmäisiään toimien positiivisina vaikuttajina maailmassa. Äidin opit, jotka ovat juurtuneet syvälle jokaisen jäsenen sydämeen, ovat kuin henkistä ravintoa ja ohjausta, jotka tekevät paitsi seurakunnasta kauniin, myös vahvistavat sen jäsenten sieluja. Aquí en el Perú necesitamos más voluntarios y ustedes son un buen ejemplo. Y gracias por responder como una iglesia bien organizada, con una linda misión. Muchas gracias. Heavenly Mother, you are a great inspiration to so many people around the world. That the greatest strength of all, the greatest gift that we can give is love to one another. And that you have inspired this is a great gift to give to us as well. And I thank you. If all the young people in the world were like these Church of God volunteers, we'd have no problems. Thank you. Jumalan seurakunnan jäsenillä on myötätuntoinen sydän, joka välittää kansakuntiensa iloista ja suruista, olivatpa ne pieniä tai suuria. Heidän toiminnallaan on ollut myönteinen vaikutus ulkomaisiin jäseniin ja ne ovat innoittaneet koko maailmaa. Estoy muy agradecida con todos los hermanos de la Iglesia de Dios por el ánimo, por el trabajo y por el apoyo que nos han dado para limpiar el desastre que ha causado el Hualco. More kids were like you guys. I'm serious. This would be a wonderful place, wouldn't it? Thank you. Koska äiti aina asettaa esimerkin tekemällä aloitteen kaikissa vapaaehtoistöissä, Jumalan seurakunnan jäsenet yrittävät levittää Jumalan rakkautta paitsi sanoilla, myös teoilla.
The Church of God believes in God the Father and God the Mother in the Bible and keeps the new covenant truth established by Jesus Christ. So I am very impressed with your global network and your enthusiasm and your focus on action now. You reassure the world that the future is going to be brighter and better in your hands. Kuin olkapää, johon nojata vaikeina aikoina, Jumalan seurakunta pysyi surevien perheiden rinnalla Daegun metrotragediassa. Ja he toimivat kannustajina 2002 Aasian kisoissa, 2002 FESPIC Gamesissa sekä 2003 Summer Universiadeissa. Jumalan seurakunta on tehnyt parhaansa jakaakseen rakkautensa yhteiskunnalle ja innostaakseen maailmaa. 하나님 교회, 특히 그런 스포터죠. 그 역할이 가장 두드러졌고 이거야말로 만약 세계 스포츠사의 새로운 장을 만드는 문화를 바꾸는 그런 참 현장이다. 세계가 대구 스포터즈에 박수를 보내고 있어요. 정말 감사하고 사랑스럽습니다. That it was just like an Olympic Games. I don't see that much cheering and that much spectator excitement except in Korea. So great. I can't imagine what this would be like without the supporters here. I was getting every day more impressed about the support all the teams are getting here. And it's really, I'm at a lot of our World Cups, of course. And what I see here is very unique. And I'm very happy to see that because the supporters here, they support all the teams, not only Team Korea. Valtio tunnusti Jumalan seurakunnan sitoutumisen yhteiskunnan hyväksi. Vuonna 2015 he saivat presidentin ryhmäkunniamaininnan ja vuonna 2003 he saivat presidentin kunniamaininnan. Vuonna 2004 he saivat ansiomitalin monien muiden pienten ja suurten palkintojen ohella. Tämä oli tulosta todellisesta uskosta, joka seuraa äidin oppeja ja panee ne käytäntöön.
Jumalan seurakunta on saavuttanut tämän huomattavan kasvun reilussa 60 vuodessa. Raamatun profetian mukaisesti Jumalan seurakunta, joka sai alkunsa Koreassa, maan äärillä idässä, avasi evankeliumin portin Kristus Ahnsanghongin johdolla vuonna 1948. Ihmeellinen Korea. Ihmeellinen Jumalan seurakunta. Maailma hurraa ja taputtaa Jumalan seurakunnalle. Korea, evankeliumin uusi kehto ja Jumalan seurakunta, evankeliumin uusi pyhä maa. Maailman jalanjäljet suuntaavat nyt kohti Jumalan seurakuntaa. Oi aurinko, nouse! Oi aamunkoi, murra pimeys! Aloita uusi päivä ja valmistaudu uuteen aamuun raikuvalla äänellä. Maasta idässä, maan äärillä, missä aamu alkaa, Jumalan seurakunta, pyhä kaupunki, valaisee koko maailman.